No niin, morjesta. Joo, tänään olisi tosiaan ohjelmassa kolikoiden puhdistamista elektrolyysillä. Ja elektrolyysiä mä käytän tuommoisten kuparikolikoiden puhdistamiseen, mitkä on löytynyt metallietsinnän yhteydessä pellosta. Eli niissä on tosi paljon kaikenlaista likaa, hometta sun muuta, eli kaikkea muuta kuin patinaa. Eli vanhoissa kolikoissahan toi patina on arvokasta, että sitä ei saisi niistä ikinä kiillottaa pois, mutta tässä tapauksessa mun mielestäni asia on vähän eri, kun kolikko on löytynyt maan alta ja se ei ole todellakaan siinä kunnossa, mitä tommonen perusvanha kolikko, mikä on ollut normaalissa kierrossa. Eli painotan nyt edelleen, että älkää missään nimessä menkö käyttämään tätä puhdistustapaa minkään arvokkaan kolikon kanssa. Koska tätä käytetään pelkästään silloin, että jos halutaan vaan tommosesta metallinetsintä löydöstä tehdä vähän semmonen mukavemman näköinen ja tuntunen omiin käsiin ja omiin kokoelmiin, niin että siitä saa vielä hyvin selvää ja siitä saadaan se home ja muusonta päältä pois. Mutta ei missään nimessä pidä käyttää tätä puhdistustapaa minkään arvokkaan kolikon kanssa, millä on hiukankaan rahallista tai jotakin historiallista arvoa. Eli nämä, mihinkä mä sitä käytän, on tämmösiä kohtuu yleisiä metallietsintä löytöjä, mitä tuolta pelloista löytyy. Sanotaan satoja kappaleita metallinetsijöiden toimesta, niin niihin uskaltaa käyttää. Eli katsotaan seuraavaksi sitä, mitä tähän hommaan tarvitaan. Elikkä vanhan kuparikolikon puhdistamiseen elektrolyysillä me tarvitaan auton akkulaturi, taikka siis niin 12 voltin akkulaturi, ruokasuolaa, vettä, pala ruostumatonta terästä, puhdistettava kolikko ja sitten jonkinlainen astia, esimerkiksi muovia tai lasia tai ihan mitä tahansa. Mä en nyt rupea selittämään sen enempää tästä elektrolyysistä, että mitä siinä kemiallisesti tapahtuu, koska se tuskin kiinnostaa oikeastaan ketään. Elikkä mä nyt vaan näytän, miten tää prosessi tapahtuu, niin voitte sitten tehdä kotona perässä. Mutta muistakaa, että kaikki mitä teette kotona, niin omalla vastuulla. Eli ensin otetaan vesikannu ja kaadetaan tuohon muovikippaan vettä niin, että se tulee lähes täyteen. Noin. Sen jälkeen otetaan suolaa. Siinä ei ole määrällä niin hirveästi merkitystä, jonkun verran. Pari ruokalusikallista sitten sekoitellaan sitä vähän. Noin. Sitten kytketään akkulaturin plus-napa tohon ruostumattomaan teräspalaa. Ja pistetään se niin, että se ei pääse tuosta kaatumaan. Sen jälkeen otetaan meidän kolikko. Napataan se tuohon miinusnapaan. Pistetään tää kolikko tonne samaan astiaan. Näin. Ja muistakaa, että tässä prosessin aikana missään vaiheessa nämä plus- ja miinusnapa ei saa koskea toisiaan. Että olkaa sen kanssa varovaisia. Se on oikeastaan ainoa kohta, missä tämä homma voi mennä oikein pahasti vikaan. Jes. Sen jälkeen me ollaankin valmiita kytkemään virta tuohon laturiin. Katsotaan, mitä alkaa tapahtua.
No niin, nyt toi mun keitos on tuossa porissu semmoisen 2,5 tuntia. Ja semmoinen muuten vielä unohtui tuossa aluksi sanoa, että tehkää tämä sitten aina tämä prosessini ulkona. Eli tuosta syntyy myrkyllistä kloorikaasua. Tuossa tuo prosessissa niin ehdottomasti pitää olla ulkona, että ei missään nimessä sisätiloissa saa tehdä tätä hommaa. No virta pois ja katsotaan, miten meidän kolikko näyttää. Se ei vieläkään näytä juurikaan kummoselta, mutta seuraavaksi annetaan sille vielä vähän hienoa teräsvillaa, eli niin hienoa teräsvillaa, kun vaan kaupasta löydätte, niin sillä ja vetellä vähän vielä hierotaan sitä, niin katsotaan sen jälkeen, että miltä se näyttää. Niin, katsotaan sitten, mitä sieltä alkaa paljastua. No niin, nyt näette jo, että alkaa jo erottumaan, että mikä kolikko on kyseessä. Toki sen jo pystyn muutenkin tuosta just näkemään tuosta kolikosta, mutta eipä oikein muuta. 3 kopeekkaa 1841. Siinä vielä sen aikaisen Venäjä hallitsijan tunnus. Näin. Siinä olisi meidän kolikko. No niin, siinä näitte nyt, että millä onnistuu kolikon putsaaminen elektrolyysin avulla. Eli tosiaan vielä kerran, älkää käyttäkö tätä mihinkään arvokkaisiin kolikkoihin, vaan ihan vaan tommosia, mitkä haluatte omaksi iloksenne säilyttää, niin niihin on turvallista käyttää. Jes, ei mitään. Ensi kertaa. Pitäkää hauskaa.